kerran sanon siten, voin sanoa toisenkin kerran. Kolmannella on jo häipynyt, siirtänyt energiaani johonkin ihan muuhun. En tiedä mitä muuta sanoa kuin että janoan vain olla siinä ja aito itseni ihan vapaana. Kärsin jo, kärsin niin paljon, että eikö olisi aikaa tasata tilit, tuoda Petruskalle jotakin kivaa, ihanaa rakkautta, nautintoa, jotakin muut kuin yksinäisyys ja eristönäisyys, vaikka sekin on tärkeää, koska sille oli paikkansa. Siitä haaveiltiin niin monta vuotta ja se teki tehtävänsä. Siinä oli se Petruskan tarina. Siitä asti, että